käteensä sai. Pakokisa. Vankikuljetus saapuu! Reitti selvä. Sit mentiin. Ja nyt? Testataan ensin Averelilla. Averell, saat mennä ensin. Okei, sopii. Odotan alhaalla. Hop. Sir James Wellington. Oi, miten upea mies. Hän on varmasti uusi isäntäni. Wellington! Se Wellington! Pakenemisen mestari. 22 onnistunutta pakoyritystä. Kerran hän pukeutui jopa maamme presidentiksi. Montako kertaa me ollaan yritetty? 347 kertaa onnistumatta kertaakaan. Kerran mokasitte maatuskoina. Tästä vankilasta ei pakene kukaan. Daltonit ovat siitä elävä todiste. Ovatko Daltonit täällä? Heistä puhutaan ympäri maata. Niinkö? Joka päivä. Vitsitunnilla. Älä ärsytä, liimatukka. Me paetaan ennen sinua. Katsotaan. Olen muurin toisella puolella 7 mennessä. Tehostakaa vartiointia. Kyseessä on vankilamme kunnia. Ja bonuksenne. Annoitko varastamasi korun rakkaallesi? Voi miten romanttista! Jos hänellä olisi ollut sinun silmäsi, olisin vienyt hänelle kruunun. No niin, Rantanplan, näytä uudelle isännällesi sulavat liikkeesi. Tuo hurtta vaikuttaa vajaa älyiseltä. Onko se Dalton? Taisin tehdä vaikutuksen. Meistä tulee hieno parivaljakko. Minä! Bravo! Voi että, pikkukipu on kadottanut maminsa. Tehtävä suoritettu, isäntä. Moikka, James! Isäntä rakastaa minua, koska sain parhaimman palan. Nyt selvitetään Jamesin pakosuunnitelma ja karrataan sen avulla. Mitä eroa on mehiläisellä ja Daltoneilla? Raitojen leveys. Mehiläiset liihoittelevat vapaina, kun Daltonit ovat kahleissa. Kanna itse kahlees. Minäkö muka raahaisin omia kahleitani? Se olisi vahvanomaista. Missä hän on? Tuolla! Hälytys! Wellington yrittää karata!
Sir Wellington rahvaalle. Vartijat portille ja sassiin! Oi, kaikki palvovat häntä. Jopa Daltonit ovat lätkässä häneen. Abraham Lincoln! Yhdysvaltojen presidentti! Eikö se heppu ole mukaan jo kuopattu? Hän naamioitui presidentiksi. Turha toivo, Wellington! James lahjoi hänet syötiksi. Tuolla hän on! Hän kävelee polvillaan! Maineeni! Bonuksemme kunniani! Pakettineiti Petille ja sähke vankilajohtajalle. Älä nuolaise ennen kuin tipahtaa. Etkä muutenkaan olisi päässyt pitkälle hevosetta. Onnitteluni! Olen yllättynyt tästä tasapelistä. Kylläpäs tulikin hiki. Missähän suihkut ovat? Kello on 7 eikä kukaan ole painut. Päiväni pelastui. Muista siirtää kellosi oikeaan aikaan. Siirsin sitä tunnilla taaksepäin. Hälytys! Wellington pakenee! Se Wellingtonin ketku karkaa pian! Nappaa hänet, Averell! Selvä! Täältä tullaan! James on kyllä uskomaton. Hän näyttää Rantanplanilta. Joo, tiedän. Hän on tollo. Daltonit leipureina. La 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 la. Leipomo sijaitsee kaukana. Leipä ehtii kuivettua. Emmekö voisi leipää itse? Vehnää meillä on. Mehän voisimme rakentaa tänne myllyn. Loista idea! Sitten saamme tuoretta leipää. Au. Hei Pete, sanotteko tarvitsevan leipureita? Te yrittäisitte kuitenkin taas vain karata. Emme taatusti. Me vain tykätään leipomisesta. Loista idea. Kova työ on loistava kuntoutuksen muoto. Vahdittehan heitä silti. Se on vissi se. Laita leipureiksi. Eihän me osata leipoa mitään. Typerys, me paetaan. Hei, voisiko joku auttaa minua? Jättiläinen, Godzilla, hyökkäykseen. Mikä on suunnitelma? Näette